Hei, tämän kertaisessa hissivideossa ollaan Tikkurilassa ensimmäistä kertaa. Ja nyt ensimmäisenä Tikkurilan hissivideona Tikkurilan Prisman hissi. Aloitetaan täältä vitoskerroksesta. Nämä ovat yleensä olleet aika ruuhkaiset hissit, niin katsotaan nyt, että miten päästään. Tässä lukee, että Hyssen Group, 13 henkilöä tai 1000 kilogrammaa. No niin, tämä hissi taitaa tulla. Joo. Ai täällä on uudistettu nämäkin kerroshommat. No, mennään vaikka kakkoseen. Tästä puuttuu kokonaan se kolme, tai tästä puuttuu se numero kokonaan. Juu, ja tämä on peruskorjattu 2005 Thyssen Group. Tosiaan tuossa todistettiin jo, että aika ruuhkaiset hissit. Siellä näkyy kauppaa. Minä en edes valmistajaa ehtinyt sanoa. Onko tämä sitten Thyssen Groupin valmistamaan 1000 kilogrammaa 13 henkilöä? 519901 on sarjanumero ja 1990. Mikäs kerros on? 3. Noin, niin mennään katsomaan tuota Prisman kakkoskerrosta. K-kerroskin löytyy tästä. Oven avausnappi. Tyhjä nappi. Mikä takia täällä on tyhjiä nappia? Aika pelle. Ai niin, tämä on typerä nyt, kun tässä on tämäkin puoli suljettu. Ennen pääsi tuosta sisään, mutta nykyään täytyy mennä tuolla. Koossa lukee vain henkilökunnalle, mutta kokeillas. Ei mene sinne. Mennään sitten vaikka ykköseen. Mitäs tämä nappi tekee? En tiedä mitä. Tuolla ainakin avataan ovet ja muuta. Tällainen katto täällä. Sellainen oli tämä Thyssen Groupin hissi. Aika tuollainen ruuhkainen, että siinä on vaikea päästä kovin kauan yksinään, mutta sitten kello 16 tulee taas seuraava hissivideo, joten jatketaan sitten. Hei hei!